Ramon Abbas, joka tunnetaan maailmalle paremmin nimellä Hushpuppi, loi nimen, joka resonoi kauas kotimaansa Nigerian rajojen ulkopuolella. Hänen tarinansa, joka sisälsi jyrkkiä kontrasteja, monimutkaisia huijauksia ja käsittämätöntä ylellisyyttä kerrassaan olevaa digitaalista persoonaa, nousi kansainvälisiin otsikoihin, kun hänen raju nousunsa päättyi dramaattiseen laskuun. Abbas pidätettiin kimaltelevassa Dubain kaupungissa ja luovutettiin nopeasti Yhdysvaltoihin. Hänestä tuli nykyajan digitaalisen alamaailman symboli, joka kukoistaa kyberavaruuden varjoissa. Mutta hänen saagansa ei koske vain rikollisuutta, kyse on pyrkimyksestä, identiteetistä ja internetin maailmanlaajuisesta ulottuvuudesta. Viranomaisten mukaan Abbas oli sekaantunut petossuunnitelmiin, joiden arvo oli yhteensä $30 miljoonaa. Mutta tämä luku vain raapaa pintaa laajemmasta tietoverkkorikollisuuden verkostosta, joka sisälsi yrityssähköpostin kompromissihuijauksia. Tuntemattomille tämä huijaustyyppi sisältää huolellisen sähköpostijärjestelmien tunkeutumisen, tapahtumaviestinnän tarkkailun ja vakuuttavien petosten tekemisen, jotka ohjaavat huomattavia summia luvattomille tileille. Vaikka tämä rikos aiheutti tuhoa uhreille maailmanlaajuisesti, Abbasin kuuluisuus johtui yhtä paljon hänen loistokkaasta sosiaalisen median läsnäolosta kuin itse rikoksista. Lagosissa Ovoronshokin karkealla naapurustolla syntyneen Abbasin varhainen elämä oli kaukana siitä loistosta, jota hän myöhemmin esitteli verkossa. Hänen isänsä työskenteli taksinkuljettajana ja hänen äitinsä myi leipää kaduilla. Taloudellisten vaikeuksien ympäröimänä hän varttui haaveillen vauraamasta olemassaolosta, jonka monet jakavat Barigan, Ajibolan ja Mushinin kaltaisilla alueilla, joissa mahdollisuudet olivat niukat ja pyrkimykset kulkivat usein epätavallisia reittejä. Abbasille internetistä tuli sekä uudelleen keksimisen työkalu että tie rikkauksiin. Internetin saapuminen Nigeriaan 1990-luvun lopulla ja 2000-luvun alussa osui samaan aikaan talouden vaikeiden aikojen kanssa. Työttömyys kasvoi, ja kaupunkialueiden nuoret alkoivat tutkia verkkomahdollisuuksia. Nigeria oli tuolloin saavuttanut mainetta 1980- ja 1990-luvuilta peräisin olevista huijauksista, jolloin huijarit käyttivät kirjeitä, fakseja ja puheluita pettääkseen hyväuskoisia uhreja. Internet tarjosi uusia mahdollisuuksia niille, jotka haluavat hyödyntää sitä. Syntyi alakulttuuri, jossa nuoria miehiä kutsuttiin e-jahuupojaksi, e-termi, joka on johdettu ilmaisista sähköpostipalveluista, joita he käyttivät toteuttaessaan suunnitelmiaan. Yksi nigerialainen kriminologi Adedeji uppoutui näiden jahuupoikien elämään ymmärtääkseen heidän motiivinsa ja menetelmänsä. Hän pani merkille heidän innovaationsa ja päättäväisyytensä, jotka syntyivät rajallisista mahdollisuuksista. Tästä ryhmästä Abbas erottui älyllään ja kunnianhimollaan. Kun muut jäivät kotimaahansa, hän muutti Malesiaan, missä kehittyneempi digitaalinen infrastruktuuri antoi hänelle mahdollisuuden jalostaa taitojaan. Tämä päätös yhdistettynä hänen halukkuuteensa tehdä yhteistyötä taitavien hakkerien ja rahanpesijöiden kanssa antoi hänelle mahdollisuuden nousta kyberrikollisuuden maailmaan. Abbasin muuttuminen Hushpuppiksi tunnetuksi hahmoksi alkoi noin 2000. Hänen Instagram-tilistään tuli alusta, jolla hän kertoi hänen nousustaan, esitteli luksusbrändejä, eksklusiivisia tennareita ja ylellisiä matkoja. Hän viljeli menestyspersoonaa, joka sekoitti materiaalin ylimääräisen motivaatioviestin. Hänen seuraajamääränsä kasvoi, varsinkin sen jälkeen, kun hän solmi ystävyyden toisen nigerialaisen vaikuttajan Momphan kanssa, joka asui Dubaissa. Näkemiensä elämäntapojen innoittamana Abbas muutti pilvenpiirtäjien ja runsaan vaurauden kaupunkiin nostaen sosiaalisen ja taloudellisen asemansa ennennäkemättömiin korkeuksiin. Dubaissa Abbasin elämästä tuli yltäkylläisyyden spektaakkeli. Hän asui kattohuoneistossa, täytti vaatekaappinsa designvaatteilla ja keräsi harvinaisia tennareita. Hänen autotallissaan oli Ferrarit, Bentleyt ja muut luksusajoneuvot. Hän lensi yksityisillä lentokoneilla ja sekoittui maailmanlaajuisen eliitin kanssa. Silti juuri tämä räikeä vaurauden osoitus kylvi hänen tuhonsa siemenet. Rikolliset, jotka kehuvat tulojaan erityisesti julkisilla alustoilla, kiinnittävät väistämättä lainvalvontaviranomaisten huomion. Liittovaltion tutkintavirasto alkoi lähestyä Abbasia useiden yhteyksien kautta, mukaan lukien kanadalainen rahanpesuri Caleb Alaumari.
Alaumarin puhelimessa olevat viestit paljastivat hänen osuutensa löyhästi organisoituneessa hakkereiden ja huijareiden verkostossa. Nämä henkilöt tekivät yhteistyötä suuren panoksen rikoksissa, mukaan lukien 13 miljoonan dollarin varastaminen maltalaisesta pankista ja yritys sähköpostikompromissijärjestelmä, joka kohdistui 2 yhdistyneessä kuningaskunnassa sijaitsevaan yritykseen, joista kumpikin oli lähes 100 miljoonaa dollaria. Jopa Englannin Valioliigan jalkapallojoukkueen kerrottiin olevan kohteena. Hänen viimeisen vapauden vuotensa kesäkuun alussa Abbasin elämä selvisi. Dubain SWAT-tiimi teki ratsian hänen kattohuoneistoonsa ja pidätti hänet syytteiden perusteella, jotka paljastivat hänen rikoksensa laajuuden. Hänet luovutettiin 48 tunnin kuluessa Yhdysvaltoihin oikeuden eteen. Silti vaikka Abbas oli pidätettynä, tietoverkkorikollisuuden taustalla olevat systeemiset ongelmat jäivät kaukana ratkaistua. Näiden järjestelmien globaali luonne korostaa niiden torjumisen monimutkaisuutta. Vaikka Abbas oli huomattava hahmo, hän oli vain yksi toimija laajassa verkostossa, joka kattaa maita ja maanosia. Pohjois-Korean valtion tukemat hakkerit, järjestäytyneet rikollisryhmät Venäjällä ja Brasiliassa ja lukemattomat muut osallistuvat digitaalisten petosten ekosysteemiin, joka tuottaa miljardeja dollareita laittomia voittoja. Näiden rikosten torjuminen vaatii kansainvälistä yhteistyötä ja kattavia lakeja, mikä on haaste, johon monien hallitusten on vielä vastattava. Nigerialle tietoverkkorikollisuuden vaikutukset ulottuvat taloudellisia menetyksiä pidemmälle. Huijauksiin liittyvä stigma on ruokkinut poliisin korruptiota ja julmuutta, erityisesti nyt hajotetun Special Anti-Robbery Squadin eli SARSin toimesta. Väitteet SAR-upseerien häirinnästä, kidutuksesta ja laittomista murhista ovat saaneet aikaan valtakunnallisia mielenosoituksia viime vuosina. Nämä mielenosoitukset, jotka ovat osa laajempaa risuaita EndSARS-liikettä, korostivat syvää epäluottamusta nigerialaisten nuorten ja lainvalvontaviranomaisten välillä. Monet nuoret miehet joutuivat kohteeksi pelkällä epäilyllä jahuupojista riippumatta todisteista. Abbasin tarina on ahneudeksi muuttunut pyrkimys nuoresta miehestä, joka etsi parempaa elämää, mutta valitsi tien, joka vahingoitti lukemattomia muita. Se heijastaa laajempia yhteiskunnallisia haasteita eriarvoisuudesta ja työttömyydestä sosiaalisen median validoinnin viehätykseen. Vaikka hänen pidätyksensä poisti yhden tärkeän pelaajan paikalta, hänen nousunsa mahdollistaneet voimat pysyvät tiukasti paikoillaan. Kyberrikollisuuden torjunta vaatii enemmän kuin pidätyksiä. Se edellyttää taloudellisen epätoivon perimmäisiin siihen puuttumista, kansainvälisen yhteistyön edistämistä ja digitaaliaikaa heijastavien lakien luomista. Toistaiseksi Abbasin perintö toimii sekä varoittavana tarinana että ikkunana maailmaan, jossa kunnianhimo ja etiikka törmäävät seurauksin, jotka leviävät yli rajojen. Hänen luopumisensa armosta on muistutus siitä, että jokaisen näyttävän postauksen takana on tarina, ja joskus se tarina on synkempi kuin kukaan olisi voinut kuvitella.